No, miten meni? Totta kai mä en tiedä. Sanopas Koskenko mä... Häh? Sanopas Koskenko mä... Joo. Nyt. Hyvä Markku, se meni ihan mukavasti.
Tarvitsetko sä Lauri veristusta? Eikä se Vasiluksen numero on 3. Ettei suttu kylmässä. Mene ne hakee sen. Ei tuo omata. Jaa, silloin huumessa. Neuvota sitten Venä. Pystytukka on vähän latistunut, sä et tullut riittävän lujaaksi, pystyssä. Hää? Pystytukka ei ole mennyt ylhäällä. Litteeksi. Että ylhäällä. Niin. Sä et tullut riittävän lujaaksi, olisi koppa. Siinä on kato koppa. Heitä järveen, Joni. Joni, heitä järveen. Nyt lopeta se. Puuttupas niin idea. Meillä olisi kyllä en oikein. Ei voi jo sen. Teet nyt samalla kun autokin ei ole kannattaa. Parempi on mennä vähän nopeammin. Ei ole silloin mennä. Oli vaikea. Keula ei mene. Jaa, perään täällä. Ei pääs. Älä tiputtele sitä niin päästä. Mihin mä tähän? Teillä oli taas ilmasta hupia, kun meikis puutu tuossa lopussa. Kato nää joka kerta 6., 4., 3. kisoja kun vaan Aha, minä tein, että tulee 3 voittoa. Eikö? startti täytyy ottaa täysiä ja koko matka täytyy vetää lämäpohjassa. Tuhat jotain alta 1200 metriä. Se on niin lyhyt matka, pojat, että te ette huomaa, kun te olette jo maalissa, se täytyy vetää niin kuin urku auki, sanotaan. Niin kerranko ne menee tänne? Niin, kerran käytte tuolla 500 ja tuutte äkkiä takaisin. Mutta pallot täytyy kiertää. Me lähdetään nyt
Menkää nyt venyttelee sitten. Kyllä me kannustetaan täällä rannalla, kun te vaan muistatte vetää. Harri, Timo, kädet suoraks! Hei Harri, teidän lähtö on just lähdössä. Tytöt tulee niskaan äkkiä pois alta. Harrikin, tai mikä toi, Teemankin pitäis tuoda. Ei ne toi mitä sinä vielä ymmärrä mitä. Teemankin pitäis. Tää? Teemankin pitäis. Teema lähti tonne. Teema myöstyy nyt lähdöstä. Teema! Takaisin! Nyt se tulee sitten tyttöjen kanssa samata. Tää. Ja Tomi, eikö Tomikin ole meidän lähdössä? Ei. Onks sä Tomppa tarkastanut? Mä meen sitten radalle 10. Sitten siellä joku rata 10, mä meen. Selvä. Sitten. Kunhan ne nyt terhii tunne vielä kaikki. Ja se onkin niin näkymätön persoona. Niin. Ja ainakin kuulumaton. Hyvät tytöt loppuun asti vaan! Hyvä! Loppuun asti vaan! Oh. Nosta! Ai niin, ei saa vierailla ainakaan huutaa, että nosta käsiä ylöspäin. Ai vittu, sellainen olisi unelma. Vanhoinen mahdollinen. Tai joku mahonkinen surmi. Ai vittu. Hyvä Pirkkamelojen pojat! Harri eteenpäin! Seiska takaisin 17 eteenpäin. Kaikki paikalla. 1, 2, 3 eteen. 4, 6 eteen. 8 eteen. Muut paikalla. Hyvä Janne! 3 eteen. 2 eteen. Kaikki muut paikalla. 6 eteen. 6 eteen. Attention please. Go! Ja Janne! Nosta! Perässä vaan melo! Jarno lähti luonnosta tähän, kun se menee pattia Hyvä pojat! Hyvä Palataan puhki yhteensä, kato. Hyvä Timo! Kiristä Seppi! Kiristä! Kiristä Seppi! Janne! Vedä Janne! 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 Hyvä Janne! Hyvä
ei jaksa ottaa loppukirjaa. Se on yksi probleemi, mikä mua vaivaa. Mutta täytyy edes yrittää, eiks niin? Niin se on melkein aina loppuvoima kesken vastaan. Hyvä Joni! Ja Timo! Hyvä Joni! Hyvä Timo, älä anna periksi, ota Joni kiinni vaan! Purista Joni! Hyvä Joni! Joni, me karkuun, että Timo voi ottaa kiinni! Purista Joni! Hyvä Timo, loppuun asti vaan! Hyvä suitsia huutaa! Joo, huura säkin mulle, mutta melon nyt! Kaikki pojat sieltä reunasta. 4 eteen. 7 eteen. Muut jarruttelee. 7 eteen. Attention, please. Go! Hyvä Kata! Kata nostaa! Kata! Veri mukaan! Kata, vedä! Hyvä Terhi! No niin, otetaanpa sitten uudestaan. 3 eteen. 12 hivenen eteen. Ei liiputella. 10 takaisin. 9 takaisin. 10 ja 9 takaisin. 13. Jarruttele. 12. Täyttäkää. 5, 4, 3 eteen. Muut paikalla. 4, 5 eteen. Meidän
hiljaa, Jyri! Hyvä Jamppu, melo! Vedä! Jamppu, hyvä Jamppu, melo! Jani on mukana siinä! Aina vaan, Jyri! Tänne päin vaan. Täällä on jo numero. Käy äkkiä vaihtamassa. Ei mä tuossa vaan Jonille. Mikä? Mut tossakin on heille vennyt sitä varmaan. Ei sillä väliä, no toi on hyvä just. Ei toi haittaa. Antaa olla tekaa. No. Joo, sillä sitten. No, sama syy. Ei sillä oo kato mitään merkitystä, se on kuitenkin sama. No niin, mennään sitten. Käydään pieni lenkki tonne järvelle, ensin saadaan puhua. No niin. Viitonen eteen. Selonen paikalla. Kaikki paikalla. Attention, please. Go!
Tomi ja Saku, nostakaa! Hyvä pojat! Hyvä Teemu ja Harri! Siinä toisessa salakussa tämmöinen semmoinen lista, missä on ne Amekapin muutamien alueet. No niin, pojat! Hyvä, hyvä! Voimaa vaan! Hyvin menee! Loppuun asti vaan vedetään! Siirrytään yläkastaan se tuon verran. Hyvä! Pojat! Loppuun asti vaan! Voimaa peliin! Hyvä, hyvä! Hyvä pojat! Tuo on se numero, että sieltä toi kello on vielä. Ventaa, hei mä otan kellon pois. Miljoona painotti, sillä ei saa koheltaa. Ei. Tompa, muista, että mitä sovittiin Sä ruikon vielä, mennään vielä Liiderillä saatte vetää, jos ette kunnolla käytä sitä hyvää kanottia. Eikö teillä ole liideriä? Ei me voida tuosta, mennään tuota rantaa vaan. Mistä sä sen alet? Tuolta löytyy. Jaa. Hei, varovasti nyt. Voi ottaa peräisin pohjaa, menpä ensin pois. Ei, tämähän on 125. Älkää viattua. Mikä 125? Tämä sieltä, että mä pidän tätä. Mikä on 125? 125% nailonia tai tekokuitua. Mutta tää on Nike-paita. Mullakin on Nike-paita. lukee jopa Nike. Menee sanat sekaisin, kun ei tiedä yhtään. Menee sinat takaisin. Ai niin, Tomihan on alan, sä oot toi printtaaja. Printtaaja. Missähän on mun kellonikin vielä pysynyt mukana? Miksi et sä sitä rantsille jättää? No kun se unohtui mulle käsiin. Mä kysyin, että olisiko olla teippiä, mä olisin teipannut se tuohon eteen. Pojat, ottakaa sitten tyhjennätte sen vedestä sen kanot ja pistätte penkit tonne. Missä se teidän numero on? Tää on muovinen mätänä, mutta ne täytyy silti aina jättää ilmavasti, koska muuten siellä alkaa semmonen ihmeellinen löykkä lemua. Mä vien nää. Kuin Ja täällä on vielä vettä siis. Etualta. Eiks teillä nyt voi mitään pyyhkiäkään kaverit? Täytyy ottaa pyyheliina, mutta tuolla on yksi pyyheliina oikeastaan, mitä vois ottaa. Voi. Voi nämä. Mikä on hukku? Kuivailla. Kireellä, mä vähän koitin. Kireellä. Harjaniemen meillä on 1,52. Pojat 12 vuotta, K1 250 metriä. Tarkastuksen jälkeen todettiin tuosta videonauhalta, katsottiin tämä maaliintulo ja näissä listoissa on ollut virhe. Voittajaksi selviytyi Lauri Palmuruut, RKP 1.21.7.
Toinen Jani Grappe, Rauman seudun melojat 20.1. Terhi Jännikäinen, Pirkkamelojat 2.23. Neljäs Peri Väkiparta, Euran kanottiklubi 2.45.1, 48.9. Kiitoksia näin sauna. Timo Grönlund, Tampereen Piuri 203.8. Toinen Pekka Kylkilahti, Tampereen Piuri 2.12.2. Kolmas Antti Välkki, Pirkkamelojat 2.13.9. Neljäs Jukka Vuorio, Pirkkamelojat 2.21.80 metriä. Voittaja Antti Rossi, Eero Sinkkonen, Mikkelin melojat 12.11.8. Toinen Tomi Nieminen, Saku Nousiainen, Pirkkameloja 12.54.4. Kolmas Harri Sairiala, Teemu Järvinen, Pirkkameloja 14.09.5. Hyvä pojat.